Luuletko, Ville-Matti Koponen, että tämä vaikuttaa sun peliaikaan Lahden pelikanssiin SM-liigajoukkueessa? No toivottavasti, koska nyt sitten ei ole tullut, että voisi vaikka toiseen suuntaan, että alkaisi tulla. Luuletko, että Arabilta miettii mitään tällaista esimerkiksi G-ketjua? Se voisi olla kyllä leinokenttää vastaan laittaa keiken. Radio Rock. Vai hetero? Halo? Ville-Matti Koponen. Morjens. Jani Juntonen Radio Rockista, terve. No moro moro. Rotla Jesse on sun kavereita. Kyllä. No Jesse ilmoitti meille sun puhelinnumero ja täytyis ottaa selville yksi asia. Joo, mä tähden tietää. Aika paljon tuota rockia tulee kuunneltu. Jesse on vähän huolissaan susta, tai en tiedä onko huolissaan, mutta haluaa kuitenkin saada selville, että minkälainen mies sä oikein pohjimmilta se on. Joo, kyllä Jesse pitäisi kyllä tuntea. Aika usein ollaan baarissa sen kanssa, mutta ei näköjään vielä selvinnyt. Ville-Matti, sä oot Lahdesta. Joo. 23-vuotias. 24 itse asiassa. Sinkku. Tällä hetkellä joo. Ootko joskus seurustellut? Itse asiassa 2 kuukautta sitten. Miehen vai naisen kanssa? Nainen taisi olla. No miten tästä eteenpäin? Onko hakusessa mies vai nainen? Ei taida olla kumpikaan, nyt taitaa olla sinkku, ettei. Ei nainen kiinnosta. Kiinnostaa, mutta pitää antaa nyt vähän aikaa itselle. Ai nyt on seistymisen paikka. Kyllä. Mitä meinaat tehdä, kun annat itsellesi aikaa? Eihän silloin voi lähteä baarinkaan, kun sieltä tarttuu kuitenkin väkisinkin joku pykälä. Se on kyllä totta. Pakko istuskella kotona, kun haluaa omaa aikaa. Kyllä. Muuten roikkuu naiset puinteissa. Joo, se on ollut vähän ongelma. Onko Lahdessa kiihkeitä naisia? No ei tarpeeksi. Pitääkö tää Ville-Matti Koponen paikkansa, että sä oot jääkiekkoilija? Joo, yritän olla. Pelaatko oikein Lahden pelikanssissa? Joo, mutta en ole mahtunut pelaamaan viime aikoina, että on ollut vähän enemmän katsomassa. Mutta kuulut kuitenkin liigarinkiin. Kyllä. Miltä näyttää pelikanssin touhu Jokereita vastaan? 2-1 on tällä hetkellä ottelusarja. Ihan hyvältä näyttää, että varsinkin tää Lahdessa, niin kyllä on ihan pelsoheiniä. Vieraissa on ehkä enemmänkin ongelmia, mutta kyllä mä uskon, että se menee 4-2 Pelsulle voittoon. Uskot, että pelikans nousee voittaa 3 seuraavaa ottelua? Kyllä. Mitä tää tarkoittaa, Ville-Matti, että sun harrastuksiin kuuluu hissin veivailu? Ai jaa, mä 4. kerroksessa, niin pitää käyttää paljon hissiä. Onko sä joskus kenties esimerkiksi baarilla jälkeen niin jäänyt sinne vähän niin kuin meneen ylös alas pidemmästi aikaa? Joo, välillä tulee. Taitaa olla itse Jessenen hissin veivailu. Jotenkin mä vähän luulen, että tuohon liittyy myöskin tuo ohrapiirtelön juonti. Joo. Taidat olla myöskin kova veikkaamaan. Kyllä, välillä lähtee vähän napista. Ootko veikannut koskaan esimerkiksi omaa identiteettiä? No on joskus tullut mietittyä noita juttuja vähän enemmän. Luuletko, että saisit veikkauksen oikein siinä? Kyllä mä tällä hetkellä uskon vielä niin. Miten jos sun täytyisi veikata tuon Jessen identiteettiä, niin osuisiko oikeeseen? Jessestä helppo sanoa, että en ole nähnyt naisenkaan ikinä eikä seurustellut, että taitaa olla enemmän poikia. Ville-Matti, tosiaankin ammatiltas jääkiekkoilija, meidän täytyisi tohon hommaan liittyen vielä pari tarkentavaa kysymystä esittää. Joo. Ootko ensinnäkin niin neitikiekon ystävä vai pelaatko mieluummin vähän miehekkään kovaa? Kyllä mä enemmän tykkään kiekon kanssa pelata, mutta jos on hyvä paikka, niin kyllä silloin pitää mällä. Ville-Matti, puetko varusteet kotona? Sukkanauhat, alasuojat ja muut? Vai poikien kanssa yhdessä pukukopissa? Kyllä se toi jälkimmäinen vaihtoehto. Puet sukkanauhat ja muut poikien kanssa yhdessä pukukopissa? Kyllä. Ai ai, mitäkään vanhemmat sanoi. Luuletko, Ville-Matti Koponen, että tämä vaikuttaa sun peliaikaan Lahden pelikanssin SM-liigajoukkueessa? No toivottavasti, koska nyt sitten ei ole tullut, että voisi vaikka toiseen suuntaan, että alkaisi tulla. Luuletko, että joukkueessa on paljon kaltaisiasi pelaajia? No kyllä on kaikilta muilta, että olla tyttöitä tai vaimoja. En tiedä sitten, onko kulissisuhteet. Mutta voihan se olla mahdollista myöskin, että sun peliaika on ollut viime aikoina vähän kortilla juuri tämän asian takia, jos siellä on mahdollisia fobioita. Se on myös totta. Eikö ikävää, jos on jonkinlaisia fobioita tuollaisessa lätkäjoukkuessa ja sitten vaikka yksittäisen pelaajan peliaika kärsii sen myötä? Joo. Haluatko lähettää terveisiä tuolle Jessellä? Joo, haluan kyllä. Ole hyvä. Sen treeneissä varmaan tulee aika paljon poikkaria muilla. Haluatko Ville-Matti Koponen lähettää vielä terveisiä myöskin Lahden pelikanssin päävalmentajalle Hannu Arabiralle? Nyt kun identiteetti on otettu selville. No ei kai siinä tsemppii huomisen peli. Luuletko, että Arabilta miettii mitään tällaista esimerkiksi G-ketjua?
en tiedä riittääkö pelaajia. Eikö tämä roolitus ole kuitenkin tämän päivän sana lätkässä, niin eikö se voi olla toisaalta hyvä valttikortti vastustajaa ajatellen, jos on gay-ketju, niin vastustajan pasmat menee sekaisin? Se voisi olla kyllä leinokenttää vastaan laittaa gay-kenttä. Luuletko, että Ville Leino Jokereista saataisiin gay-kentällä kuriin? En tiedä, voi olla, että se vaikka tykkää. Ai ai ai, nyt tulee Helenius niskaan ensi pelissä. Kyllä meillä on Helenä vastustaja löytyy kyllä. Onko kaverisi identiteetti hakusessa? Me selvitämme sen yhdellä kysymyksellä. Ilmoita kaverisi mukaan Radio Rockin iltapäivään osoitteessa radiorock.fi. Kiitos Radio Rock, loppuun on paljon helpompaa. Tiedän ketä etsiä.